Kakkonen 2 oikein koo kääntyy. 6. Vasen tiukka pitkä. Ja huomio oikein koo ja hidas vasen pitkä. Joo. Me ollaan katolla. Anna olla paikallaan. Anna olla paikallaan. Mitä katolla? Mitä? Me ollaan talon katolla. No niin näin. As you see the car, we rolled and ended up over there. Okay, I was pushing a bit more on this stage, trying to catch Basso, and now we ended up over here, so not so good.